Cassidyn, josta Juha Jokinen ja Pentti Salmi selostavat 15 kilometrin hiihtoa. TV-ohjelma 1, 13. olympiakisat, Lake Placid ja miesten 15 kilometrin rataesittely. Ja kilpailu hiihdetään naisten radoilla. Ensin 10 kilometrin lenkki, joka nähdään tässä, ja kun tämä on kierretty, sen jälkeen 5 kilometrin lenkki. Näin saadaan tuo 15 kilometriä täyteen, ja vaikka täällä on lunta satanutkin reippaasti, niin latupohjat eivät vielä kuitenkaan ole sellaisessa kunnossa, että päästäisiin alkuperäisille radoille. Tässä näette ylimmässä kaaviossa on tuo 10 kilometrin lenkki. Siinä on korkeuseroa 131 metriä ja sitten tuossa 5 kilometrin lenkissä oli tuota korkeuseroa 87 metriä. Kipakka 18 asteen pakkanen nipistelee tänne Mount Van Hovenbergin hiihtostadionelle saapuneiden katsojien korvan nipukoita. Te suorassa lähetyksessä ja he tänään paikan päällä jännäätte siis miesten pikamatkan kilpailua. Tähän mennessä hiihdettyjen kahden matkan, miesten 30 ja naisten 5 kilometrin jälkeen, on Neuvostoliiton kultatili lisääntynyt kahdella. Ilkka Riihivuori toi Suomelle hopeaa. Olympiakisojen historiassa on Neuvostoliitto miesten pikamatkalla yltänyt vain kerran kultaan Nikolai Pasukov Innsbruckissa edellisissä kisoissa 76. Matkaa ovat hallinneet norjalaiset 6 kultaa ja ruotsalaiset 4 kultaa. Suomella on tilastoissa Eero Mäntyrannan kultamitali ja aina olympialaisella pikamatkalla on Suomelle tullut vähintään 4. tila. Arto Koiviston Innsbruckissa hiihtämää pronssimitalia ovat täällä puolustamassa numerolla 11 Kari Härkönen, numero 27 Pertti Teurajärvi, 33 Harri Kirvesniemi ja 54 Juha Mieto. 63 kilpailijan joukosta Arpa valitsi jälleen viimeiseksi hiihtäjäksi Ruotsin Thomas Wassbergin. Hän lähti viimeisenä myös 30. Keli on tänään siis kirpeänä pakkas vaikutteinen ja se saattaa merkitä sitä, että siellä toiset kilpailijat joutuvat huonompaan asemaan kuin toiset nimenomaan omien fyysisten edellytystensä vuoksi. Tässä hiidossa neuvostoliittolaiset tulevat tietysti olemaan jälleen erittäin kovia. Tim Jaatsovin tuon 30 kultamitalimiehen johdolla ja sellainen nimi kuin Rotsev kannattaa myöskin muistaa. Beliajevhan oli tällä matkalla MM-kisoissa jo hopealla. Suomalaiset ovat taistelemassa. Vähintään pronssille pitäisi päästä, jotta viime olympiakisojen asemat säilytettäisiin. Ja Televisio Ykkösen urheiluohjaaja Raimo Pilts, joka ohjaa nämä hiihtokisat täällä Lake Placidissa, ilmoitti, että hänellä on tänään käytettävissään 9 kameraa. Ja metsästä saamme kuvia 5 kilometrin kohdalta ja muut kamerat ovat sitten täällä maalialueella 10 ja 15 kilometrin kohdalla. Ja tässä onkin juuri tuo 5 kilometrin kohta, josta siis saamme metsäkuvia ja aika ajankin pitäisi hiihtäjälle siinä juosta, joten pääsemme mukaan myös tuohon tilanteeseen väliaikapalvelun muodossa. Yleisöähän ei täällä murtomaahiihtopaikalla kovinkaan paljon ole ollut, mutta esimerkiksi eilen kisoissa oli, kun kaikki lajit otetaan mukaan, 44 795 maksanutta katsojaa ja 20 kilometrin ampumahiihtopaikalla oli 1500 katsojaa. Eniten tietysti tuntui vetävän täällä tuo kelkkailuhomma. Siellä oli yli 8000 katsojaa ja se nyt kertoo sitten, kuinka täällä uudella mantereella suhtaudutaan eri lajeihin. Jääkiekko-ottelut ovat luonnollisesti olleet myös yleisöotteluita. Muun muassa Puola-Neuvostoliitto-ottelussa oli noin 6500 katsojaa. Tällä pohjoismaisella hiihtopaikalla ei olekaan kovin suuret katsomot, mutta tänään se tuntuu olevan tupaten täynnä. On vaikea sanoa, kuinka paljon tuossa tätä väkeä on, mutta kyllä siinä ehkä tuollainen 1000-1500 ihmistä on jännäämässä. Heidän joukossaan paljon suomalaisia
Ja se, mikä täällä tietysti eroaa esimerkiksi keskieurooppalaisiin kisoihin nähden, on tämä tekijä, että tuolla metsässä ei hiihtäjiä paljonkaan ole. Ja näin on ensimmäinen mies jo tuolla lähtöpaikalla, siinä pienellä kumpareella. Ja František Simon, Tšekkoslovakia, joka oli olympiakisojen avausmatkalla 36. lähti näin matkaan. Hän on aikaisemmin menestynyt kyllä maailmanmestaruuskilpailussakin paremmin, mutta nyt vain siis täällä 36. Jos vertailukohdaksi otamme Lahden maailmanmestaruuskilpailut, jotka pidettiin 2 vuotta sitten, niin silloinhan maailmanmestaruuden vei Puolan Josef Lusek, toisena Neuvostoliiton Jevgeni Beljajev, 2 sekuntia hävinneenä. Ja näin lähti Beljajevin maamies Aleksander Savjalov, uusi mies Neuvostoliiton hiihtohuipulla, 24-vuotias Moskovasta ja pituutta varressa 173 senttiä. Ja tuota Lahden maailmanmestaruuslistaa, jos menemme vielä eteenpäin, niin Lusekin Beljajevin jälkeen Juha Mieto oli 3., Matti Pitkänen 4., 5. Neuvostoliiton Nikolai Zimjatov, joka voitti täällä jo 30 kilometriä, hän on siis hyvin vakava voittajaehdokas, ja 6. sitten Lahdessa Sven-Åke Lundbäck. Tässä matkaan Italian Giorgio Vanzetta, ja alkupäässä luonnollisesti on myös sellaisia miehiä, hyvin montakin, jotka eivät olleet mukana 30 kilometrin kilpailussa, kuten esimerkiksi juuri Vanzetta. Ja nyt vuorossa Sveitsin Alfred Sindler. Hän oli Sveitsin mestaruuskilpailussa tänä vuonna 15 kilometrillä 5., 22-vuotias liikemies, tekee kauppoja omaan laskuun. Ja nyt suhteellisen kova nimi, 1 kärkipään miehistä ehdottomasti, Lars-Erik Eriksen, Norja. Täällä 30 kilometrillä 10., 25-vuotias kirvesmies, oslolainen. Salpausselän viime vuoden 50 voitto hyvänä meriittinä ensimmäisissä olympiakisoissaan. Ja edellisissä olympiakisoissa tuolla Innsbruckissa siis järjestys pikamatkalla oli se, että voiton vei Nikolai Basukov, Neuvostoliitto, 2. Jevgeni Beljajev, 3. Arto Koivisto, 4. Ivan Garanin, 5. Ivar Formu ja 6. Bill Koch. Siinä parhaat siis edellisistä olympiakisoista, jolloin Juha Mieto oli 10. ja Lahdessahan Juha nappasi tuon 3. tilan. Ja tässä lähti mies matkaan José Giro, Espanja. Hän hävisi 30 kilometrillä voittaja Zimjatoville 14 minuuttia. Ei kuulu kärkipäähän, vaan jälkipään valvojiin. Peter Zipfel, Saksan liittotasavalta. Kuvanveistäjä, 23-vuotias, 8 kertaa liittotasavallan mestari, oli kuitenkin vasta 40. 30 kilometrin avauskilpailussa täällä. Se oli selvä pettymys, sillä Zipfel hän lukeutuu keski-eurooppalaiseen hiihtohuippuun. Ja nyt vuorossa on sitten Ranskan Dominique Locatelli. Hän ei ollut mukana lainkaan 30 kilometrin kilpailussa. Täällähän ei ole nyt niin vaikeita latuja tässä miesten 15 kilometrillä käytettävissä, koska hiihdetään naisten ratoja. Ja näin ollen tuota viime vuoden kovaa rääkkiä ei ole syytä pelätä niinkään paljon. Helppoja nämä ladut eivät missään tapauksessa ole, mutta sen varmaan myös tulee huomaamaan nyt matkaan lähtenyt Ison-Britannian Michael Alcud. Ja Ruotsi heittää nuorta voimaa, uutta verta tulee, uutta voimaa. Sven-Erik Danielsson, Ruotsi, 20-vuotias, 188 senttinen, ei aikaisempia suurkilpailusaavutuksia, mikäli ei oteta huomioon viime vuoden juniorien maailmanmestaruuskilpailuja, joissa Danielsson oli 6. Thank you.
Olympiakasteessa tämän päivän pikamatkalla saa niin ikään Suomen Kari Härkönen, joka tuolla juniorien MM-kisoissa oli yhtä sijaa paremmalla paikalla kuin Ruotsin Danielsson. Kari Härkösen kansainvälisesti tärkein kilpailu on alkamassa. Hänhän oli Keski-Euroopassa tänä talvena Valle d'Aostassa, sijoittui siellä pikamatkalla kakkoseksi, mutta joukosta puuttuivat kaikista kovimmat huiput. Hän on tämän vuoden SM-kisojen 15 kilometrin hopeamies. Jim Galanes, USA, 23-vuotias entinen yhdistetyn mies, oli mukana jo 76 olympiakisoissa, sijoittui silloin 17. Huonona mäkimiehenä hän sitten päätti siirtyä pelkästään tähän murtomaan hiihtoon ja onkin tämän vuoden USA:n mestari 50 kilometrillä. Toista hiihtomatkaansa näissä kisoissa on aloittamassa Islannin Trostur Johannesson. Hän oli mukana jo 30 kilometrillä, mutta silloin hänen voimansa loppuivat kesken ja näin hän joutui jättämään matkan teon. Tänään kuitenkin tuossa kirpeässä pakkaskelissä auringonpaisteessa on puolta lyhyempi matka ja näin islantilaisellakin täydet edellytykset selviytyä maaliin saakka. Neuvostoliiton Jevgeni Beljajev. Hän on Innsbruckin hopeamitalimies, MM-kisojen hopeamitalimies tältä matkalta ja oli 11.30. Tämä kirpeä vitikeli ei ehkä ole aivan paras mahdollinen 188 senttiselle Beljajeville, mutta tuleva 50 minuuttinen sen sitten näyttää, miten tässä hänen kohdallaan on käynyt. Joka tapauksessa yksi tämän kisojen ennakkosuosikeista. Hans-Veli Kreutzer, Sveitsi. Hän on 7-kertainen Sveitsin viestimestari. Hänellä on yksi henkilökohtainenkin Sveitsin mestaruus. On ollut mukana Lahdessa ja siellä sijoittunut 15 kilometrillä Salpausselän kisoissa 18. Varsin rauhalliseen tapaan hän aloittaa tämän olympiapikamatkan. Italian Giampaolo Rupilla on sitten lähdössä hänen jälkeensä. Puolen minuutin välein hän täällä jälleen matkaan ampaistaan. Tässä on tuollaista rauhallisempaa. Nyt aina tuonne 27. lähtien kohdalle saakka. Sieltä sitten jälleen ponkaisee ladulle sellainen mies, jota ainakin me suomalaiset hiukan tarkemmin seuraamme. Ranskan Gérard Durand-Boudrin on siinä valkeassa pipossa ja punaisessa hiihtoasussa aloittamassa myöskin oman osuutensa. Numerot tänään ovat selvästi näkyvät, joten siinä suhteessa ei ole mitään vaikeuksia. Ja toivottavasti ei muussakaan suhteessa niitä ilmaannu Byung Dae Wangille Etelä-Koreasta. Hän joutui keskeyttämään myöskin 30 kilometrin kilpailun, mutta se ei hänen hurttia kilpailuhenkeään lamaannuttanut, vaan hän on jälleen lähdössä uudella innolla tämän päivän 15 kilometrille. Korkealle nousee hänen potkunsa ja tässä on sitten Luvsandas Dori, Mongolia. Tämä on vähän tällaista viileämpää sarjaa nyt, niin kuin todettiin. Hän oli 30 kisassa myöskin mukana ja kiidätti Lake Placid Pipon tuolla 30 viimeiselle tilalle. Miloš Petsvár, Tšekkoslovakia, 32. 30 kisassa. Ja näin hänkin liikkeellä.
Nyt vuorossa Islannin Haukkur Sigurdsson ja tämä kylmän sarjan vauhti tässä jatkuu, joten on aika melkeinpä katsoa tilannetta Lake Placidin ensimmäisiin talviolympiakisoihin. Silloinhan pikamatka oli 18 kilometriä, nykyisinhän se on 15 kilometriä, ja kultamitalin voitti silloin Sven Ytterström, Ruotsi. Ruotsi otti kaksoisvoiton, Axel Wikström oli toinen. Sitten tulivat vasta suomalaiset, Veli Saarinen pronssilla, Martti Lappalainen neljäntenä. Ja seitsemäntenä Volmari Toikka, yhdeksäntenä Väinö Liikanen, ja nyt vuorossa kotikatsomon suosikki Tim Caldwell. USA:n mestari tänä vuonna 30 kilometrillä, 26-vuotias, oli mukana Seefeldin laduilla 4 vuotta sitten olympian merkeissä ja silloin 15 kilometrillä 37. Niin tuo, ja sitten vuoroon tulee Kiinan Kuang Haolin, ja tuo 1932 olympiakisa päättyy ruotsalaisten kaksoisvoittoon. Suomihan otti kyllä täällä silloin myös kultaa. Se tapahtui 50 kilometrillä, kun Veli Saarinen voitti. Mutta oma kuriositeettinsä on siinäkin, että kun hiihtojoukkuemme lähti vuonna 1932 tänne Lake Placidiin, niin se lähti 1,5 kuukautta ennen kisoja. Nythän pojat lensivät tuosta nopeasti Montrealin kautta ja olivat perillä melkein samaan aikaan kuin lähtivät. Joten toista oli silloin tässä vuorossa Ison-Britannian Phil Jacklin. Ja tuo suomalaisjoukkueen matkahan tapahtui Atlantin ylityslaivalla. Ensin mentiin Ranskaan ja sieltä Cherbourgista isoon 52 000 tonnin alukseen. Ja sitten 6 vuorokautta kestäneen myrskyisen matkan jälkeen olivat olympiaedustajamme täällä uudella mantereella. Ja tiedot kertovat, tai muistelot paremminkin, että Tauno Lappalainen oli silloin merisairaana koko matkan ajan, mutta selviytyi sitten kuitenkin jollain lailla ja oli mukana 50 kilometrin kilpailussa. Numero 25 oli Jugoslavian Tone Djuricic ja nytten 26 Martin Tom Herman Argentiina. Ja nyt on aika sitten jo taas lopettaa muistelot ja odotella seuraavaa miestä. Tämä mies nimittäin on 3 päivän päästä 29 vuotta täyttävä rajajääkäri Pertti Teurajärvi, joka oli edellisissä olympiakisoissa 15 kilometrin 14 ja otti viestissä Suomen joukkueessa kultaa. Lahdessa 2 vuotta sitten maailmanmestaruuskilpailujen pikamatkalla hän oli 12, silloin viestissä hopeaa. Ja näin Pertti Teurajärvi matkaan esikisoissa viime vuonna, hän oli täällä pikamatkan 20. Latupartio, joka lähti ennen kilpailijoita liikkeelle kiertämään tuota kympin latua, on jo palannut tänne hiihtostadionille. Ja nämä kuvat antavat teille näytteenä numero 2 Neuvostoliiton Savjalovin vauhdista tuolla 5 kilometrin kohdalla. Ja samanaikaisesti sitten siinä on lähdössä Ruotsin numero 29 Thomas Eriksson. Nuori mies, jälleen 20-vuotias, viime vuoden juniorien maailmanmestari. Ja Savjalov on siis ensimmäinen, joka tulee tuonne 5 kilometrin kohdalle. Hänelle siinä kello käy. Ja saamme tuon vertailuajan siitä. Ja täältähän miehiä sitten 13.46.82. Me kirjaamme nuo sekunnit vain, siis 13.46. Ja luonnollisesti johtoon, koska hän oli ohettanut tsekki František Simonin. Ja lähtöpaikalta täältä on jo matkaan simpaissut
numero 30, Oddvar Bro, ja lähtökaruselli jatkuu. Saksan liittotasavallan Wolfgang Müller, 24-vuotias rajavartija, vihreässä hiihtotrikoossaan. Hän oli tämän talven Kastel Roton 15 kilometrin kilpailussa 8. Hänellä on Saksan liittotasavallan mestaruuksia. Ensimmäinen tuli vuonna 1977 ja silloin 50. Franttisek Simon käytti tuohon ensimmäiseen 5 kilometriin yli 14 minuuttia. 14.24 on hänen väliaikansa. Mutta nyt sinne tulee sitten Norjan Eriksen ja 13.46 oli Savjalovin väliaika tuolla. Siinä Savjalovin väliaika on vertailuna tuossa yläpuolella. Ja hitaammin on norjalainen hiihtänyt tähän mennessä. Siellä lähtövaatteen alla on Suomen Harri Kirvesniemi. Harri on myöskin nyt lähdössä ensimmäiselle olympiapyrähdykselleen ja saa täällä olevilta suomalaisilta kovat hurraahuudot. Tämä kerrattakaan sieltä kuvaruudun ulkopuolelta, kun Lars-Erik Eriksen oli siellä 5 kilometrin kohdalla. Ja yllättävän suuri ero on jo tullut Savjalofiin, jonka väliaika oli siis 13.46. 17 sekuntia on Erikseen jäljessä Savjalovia 5 kilometrin kohdalla. Ja Neuvostoliiton tämä uusi mies, joka oli kylmään arvontaryhmään sijoitettu, Aleksander Savjalov, on todella sellainen kyky, josta venäläiset odottavat kovaa miestä. Saksan liittotasavallana Peter Tippel. Häneltä menee myös yli 14 minuuttia tuohon 5 kilometrin kohtaan. Ja numerolla 2 hiihtänyt Savjalov siis johtaa tuolla vielä 5 kilometrin kohdalla. Ja pian saamme sitten tästä myös Tippelin ajan, mutta hän ei kyllä Eriksenin aikaankaan yllättynyt, koska se on jo kulunut umpeen. Menee kolmanneksi 14.13. 10 sekuntia Erikseniä hitaammin tuolla 5 kilometrin kohdalla. Stan Dunkley on siinä vasemmassa yläreunassa. Hän on USA:n toivo- ja taloustieteiden kandidaatti. On suomalaiskatsojillekin Kokkolan kisoista tuttu. Ja siellä sitten Tippelin muna-asento, kun hän laskeutuu tuota 5 kilometrin jälkeistä ränniä. Ruotsin Sven-Erik Danielsson, joka lähti numerolla 10, on tulossa siinä 5 kilometrin kohdalle. Ja 0,5 minuuttia Danielssonin jälkeen lähti Suomen Kari Härkönen. Danielssonilta menee myös yli 14 minuutin tämä ensimmäinen vitonen. Mutta on ajanut kuitenkin jo minuutin edellä lähteneen ranskalaisen Locatellin kiinni. Neljätoista minuuttia täyttyi juuri tuossa ja hän menee kolmannelle tilalle 14.04. Savjalov johtaa siis edelleen 13.46, toisena Erikseen, norjalainen siis, ja 14.03. Ja sitten hän tuli tuo Danielssonin aika kolmantena ja sieltä tulee Suomen Kari Härkönen. Hän lähti siis 0,5 minuuttia. Danielssonin jälkeen ja suunnilleen samassa ajassa hän siinä on ja menee pikkusen heikommin 14.07 ja neljännelle tilalle Kari Härkönen. Savjalov, Eriksen, Danielsson ja sitten Härkönen. Sotkamon urheilulukion, liikuntalukion Kari Härkönen, hän veti komeasti läpi ja nyt on, hän on asepalvelustaan suorittamassa, mutta nyt odotellaan kovaa miestä. Hän on Yevgeny Belyaev, kaksinkertainen viimeisten suurkilpailujen hopeamitalimies, niin Innsbruckissa hopeaa kuin Lahden MM-kisoissakin.
Ja samaan aikaan on lähdössä kova neuvostoliittolainen 41 Nikolai Zimjatov, joka voitti täällä jo 30 kilometrin kilpailun. Ja tuossa kun tuo kello käy, niin näyttää siltä, että Beliajev menisi kilpailun kärkeen. 13.46 on Zavjalovin aika ja nyt, jaa, siinä ja siinä se on. Hyvin tasaisesti neuvostoliittolaiset ovat tämän alun vetäneet ja aivan niillä sekunneilla ollaan tuossa samassa, mutta eipä riittänyt, meni kakkoseksi. 13.47 sekunnin jäljessä Zavjalovia. Neuvostoliittolaiset ovat aloittaneet erittäin kovaa heti alusta lähtien. Ja nyt seuraakin sitten vähän pitempi tauko ennen kuin tuonne 5 kilometrin kohdalle odotellaan kovempia nimiä, sillä meidän Teurajärvemmehän lähti 6,5 minuuttia Beliajevin jälkeen. Numero 43, siellä on Jugoslavian Ivo Garman. Oli mukana myös 30 kilometrin kilpailussa, sijoittui silloin 33. Ja näin Garman lähtee, ja hänen jälkeensä sitten on vuorossa Ruotsin Benny Kuhlberg, numero 44. Samanaikaisesti Zavjalov on jo täällä 10 kilometrin urakkansa hiihtäneenä. Hän lähtee nyt sitten 5 kilometrin kierrokselle vielä, joka hänellä on jäljellä. Härkönen on nyt tuossa 5 kilometrin kohdalla väliajoissa viidentenä. Neuvostoliittolaisilla on kaksoisjohto. Zavjalov, Beliajev, sitten Ruotsin Danielsson. Norjan Eriksen, Ruotsin Danielsson ja sitten Kari Härkönen. 45 on Bulgarian Risto Barzano, 23-vuotias teknikko. Oli mukana myös avausmatkalla täällä silloin sijansa 23. Joten vain 10 sijaa heikompi kuin 0,5 minuuttia aikaisemmin matkaan lähteneellä Benny Kuhlbergillä. Vuorossa Korean Nam Jang Kim, hänkin keskeytti. Matka oli liian pitkä tuona avauskilpailussa, eli 30 kilometriä. Härkönen on edelleen viidentenä 5 kilometrin kohdalla, ja hänen väliaikansahan oli 14.07. Vuorossa numero 47, Puolan, Ranskan Paul Farge oli 30 kilometrillä 35. Ammatiltaan sotilas ja ikää 24 vuotta. Ei siellä tulostaulullakaan vielä näy tuota Zavjalovin kympin väliaikaa. Ei näy. Tulostaulu kertoo vain tuon ensimmäisen vitosen, eli tuolla taululla tosi merkitty 4,5 kilometriä, mutta pidämme sitä 5 kilometrinä noin helpottamiseksi. Ja sitten vuorossa ensimmäisissä toissa olympiakisoissaan oleva Tore Gullen, Norja. Hän on jo 30-vuotias. Hän on ollut kuin tulossa koko ajan, ja norjalaisvalmentajat ovat sitä mieltä, että hän on se mies kyllä, joka saattaa joskus pankin räjäyttää. Ja kotikatsomon suosikkipoika Pilko. USA:n ensimmäisen olympiamitalin pituushiihdossa kiskonut Bill oli Innsbruckissa 30 hopealla, mutta täällä hän keskeytti avausmatkallaan. On tänä vuonna ollut Euroopassakin jo käymässä hiihtänyt siellä mukavia kilpailuja, muun muassa Ramsaan 30 kilometriä, jolloin hän hävisi Miedolle, sijoittui neljänneksi ja hävisi Miedolle 1:14. Kuva on jälleen tuolla 5 kilometrin kohdalla, siellä on USA:n Tim Caldwell, ja nyt Teurajärven 6 minuutista, 6,5 minuutista on kulunut 4 minuuttia, eli vielä tuollainen
Vajaa 3 minuuttia kuluu siihen, kun odottelemme Pertti Teurajärveä tuonne 5 kilometrin kohdalle. 14.09 Caldwell ja hän menee kuudenneksi, siis jää Kari Härkösen jälkeen. Numero 51 on Jean-Paul Pierrat Ranskasta. Hän on 27-vuotias tullivirkailija. Ja hänen jälkeensä lähtee sitten Saksan liittotasavallan Dieter Notz. 22. 30. Ja MM-kisoissa hän oli 24. Dieter Notz oli vuonna 1975 juniorien Euroopan mestaruuskilpailussa 15 kilometrillä pronssilla. Nyt sitten suomalaisittain ottaen jännittävä tilanne syntymässä, sillä Josef Lusek on nyt lähtövuorossa. Maailmanmestaruuskisojen pronssia 30. Hän oli 30 täällä 5. Ja kuvan ulkopuolelta voimme kertoa, että samaan aikaan kun Lusek lähti tästä matkaan, niin tämän maalipaikan ohitti Kari Härkönen. Ja suomalaiseksi tämän tilanteen tekee nyt mielenkiintoiseksi se, että 30 Lusekin jälkeen lähtee Juha Mieto 37. Ja Juha Miedolta nyt odotetaan tänään jälleen kovaa hiihtoa. Toivottavasti kuitenkaan tämä kova pakkanen ei aiheuta mitään hankaluuksia hänelle. Ja sieltä on tulossa Savjalov. Hänellä on 100 metriä matkaa tähän kympin kohdalle, väliaikapaikalle. Ja saamme näin häneltä sitten vertailuajan siihen. Juha Mieto on vetänyt nyt tuon lähtösuoransa erittäin pontevasti ja sai vahvan suomalaiskatsomon hurraahuudot tuekseen. Ja siitä tulee 26.37 Savjalofille. Hänhän johtaa edelleen 5 kilometrin väliajoissa. Siellä hänen väliaikansa on 13.46 ja sekunnin päässä on sitten toinen neuvostoliittolainen numerolla 14 hiihtävä Belijaje. Ja nyt Lars-Erik Eriksen tulee myös kympin kohdalle. Hänhän on väliajoissa 14.03, vitosen kohdalla kolmantena. Ja otamme tuosta kuin vertailuajan, mitä menee tuosta 200 metrin kohdalta maaliin. Oletamme, että hän on siinä noin, niin katsomme paljon, kun tämä sitten ylänousu vetää. Ja Teurajärven väliaika 5 kilometriltä 14.09. Hän menee sillä tällä hetkellä 7. Oddvar Brå on lähestymässä 5 kilometrin kohtaa. Ruotsin Tuomas Eriksson saa 13.51 väliajan, mutta Norja ottaa nyt tuolla 5 kilometrin kohdalla, vaikka tästä jaa tuosta tuo aika poikki. Ja kakkoseksi Eriksen siinä meni, mutta Norja on ottanut 5 kilometrin kohdalla johdon. Oddvar Brå on tehnyt pohjaajan 13.44. Oddvar Brå johtaa kilpailua 5 kilometrin kohdalla 2 sekuntia ennen Neuvostoliiton parivaljakkoa Savjalov Belijaje. Eriksenille väliaika 26.37 kympin kohdalta. Eli se on sama aika kuin Savjalovilla. Ja eroa heillä oli 5 kilometrin kohdalla peräti 17 sekuntia. Kovaa. Savjalovin hyväksi. Kovaa on vetänyt Eriksen tämän toisen puoliskan 10 kilometrin lenkistä, jota on myöskin tässä päättämässä Saksan liittotasavallan Peter
Zipfel. Ja Saksan liittotasavallan Müller on tehnyt 5 kilometrillä kovan väliajan, menee viidenneksi, tasan 14 minuuttia. Viiden kilometrin kohdalla on siis nyt enemmän miehiä, ja näin voimme käydä, tai siis sen on ohittanut luonnollisesti enemmän miehiä kuin kympin, johon juuri Zipfel on tulossa, niin siellä on järjestys nyt kärkipäässä se. Ja saamme nyt tuolta myös hyvää suomalaisväriä Harri Kirvesniemen väliajan. Hän menee kolmanneksi 13.46, ja sadasosat ratkaisevat niin, että hän on siellä, hän on tuossa välissä juuri. Savjalovin ja Beljajevin väliin menee Kirvesniemi. Hän on siis kolmantena, joten Harrikin on aloittanut erittäin hyvin. Zipfel 27.29 kympin kohdalla ja neljäntenä. Ja näin lähtee matkaan sitten vielä viimeistä edellinen kilpailija, Norjan Uwe Aunli. Kolmalla kympillä hän oli kahdeksantena. Samaan aikaan, kun Ruotsin Danielsson tulee jo 10 kilometrin kohdalle, ja kilpailun viimeinen lähtijä on sitten numerolla 63, Danielssonin maanmies Thomas Wassberg, joka oli 30 kilometrin kilpailussa neljäs. Kympin kohdallahan tilanne on se, että Savjalov johtaa 26.37, Eriksen toisena 26.37, sitten siinä on Sveitsin Findler 27.26, mutta nyt Danielsson siihen kolmanneksi. Ja Kari Härkönen tulossa myös 10 kilometrin kohdalla. ...26.59 oli Danielssonin väliaika kympin kohdalla, joten hän on 22 sekuntia kärkikaksikkoa hitaampi, ja hyvin on Kari hiihtänyt myöskin tämän kympin jälkimmäisen puoliskan, kuitenkin 27 minuutin huonommalle puolelle, 27.01 ja tällä hetkellä neljäntenä. Beljaje, Neuvostoliitto, ja nyt tulee sitten jo kova väliaika. Beljaje on lähestymässä tätä kympin kohtaa. Hänhän oli 5 kilometrin kohdalla. Tällä hetkellä, kun miehiä jonkin verran vielä on tulematta, hän on neljäntenä ja hieman Kirvesniemeä jäljessä vajaan sekunnin. Tuo 26.37 on siis Savjalovin vertailuaika. Ja Beljajev on väliaika kohdalla juuri nyt 26.18. Beljajev kärkeen. Beljajev. Hän oli hopeamitalimies Innsbruckin olympiakisoissa, niin kuin myöskin Lahden maailmanmestaruuskisoissa 78. Ja vauhti riittää hänellä. Nyt on tuo 5 kilometriä vielä edessäpäin, ja sen jälkeen sitten katsotaan, minkälaisella loppuajalla hän on tavoittelemassa tänään mitaleita. Sinne lumisen metsän siimekseen hän kätkeytyy, ja tässä 5 kilometrin väliaikataulukko. Ja melkoinen yllätys heti kärkeen. Siinä on Saksan liittotasavallan Jochen Beele mennyt ykköseksi 13.35. Se on todella kovaa vauhtia, 9 sekuntia nopeammin kuin Oddvar Brå, joka on kakkosena. Sitten kolmantenahan on Savjalov, mutta nyt tulee jälleen yksi aika, ja se menee tuonne kärkipäähän, se on Zimjatov. 13.41 ohi Broon ja kakkoseksi 5 kilometrin kohdalla. Ja sinnehän 5 kilometrille on kovia nimiä tulossa roppakaupalla.
sillä arpahan oli tänään jälleen sellainen, että tuolla lähtiöiden jälkipäästä on sellaisia kovia nimiä, että kilpailun jännitys säilyy aina viimeiseen hetkeen saakka. 5 kilometrin kohdalla Suomen Harri Kirvesniemi on edelleen viidentenä. Hänen väliaikansahan on tuo 13.46. Bele johtaa Saksan liittotasavalta 13.35. Sitten Tim Jatov 13.41. Bro 13.44. Savijalov 13.46. Ja Osia, ja sitten samaten Kirvesniemi 13.46 ja Osia. Kuudentena on 5 kilometrin kohdalla Beljajev, Neuvostoliitto 13.47. Kympin kohdalta ei oikeastaan ole muuta lisättävää kuin, että USA:n Jim Galanes on hiihtänyt 27.29. Eli... Ja siinä tulee Benny Kuhlberg. Hän hiittää siis numerolla 44, mutta menee aikoihin 14.07.10, eli tuonne samaan kuin Kari Härkönen, eikä näin ollen enää ole aivan terävimmässä kärjessä. Siis numero 44, Benny Kuhlberg. ...45 on sitten Bulgarian Risto Barzanov. USA:n Bill Koch on seuraava tunnetumpi tekijä. Hän hiihtää numerolla 49. Kohan keskeytti siis 30 kilometrin kilpailussa... Ei tullut lainkaan maaliin, suksi ei luistanut. Ja nyt Harri Kirvesniemi on tässä hiihtostadionilla. Hän on noin 8 kilometrin kohdalla tällä hetkellä, sillä nyt hänellä on tuollainen 2 kilometrin kiekka vielä, kun hän sitten tulee tähän kympin väliaikapaikalle. Ja Harrihan oli siellä 5 kilometrin kohdalla aika mukavasti. Hän on edelleen viidentenä. 13.46. Hänellä samalla sekuntiluvilla kuin Savijalov. Kyllä. Ja Savijalovhan hiihti 26.37.10. Ja nyt sieltä on sitten Bulgarian Barzanov 14.41 5 kilometrin kohdalle. Siinä ei mitään, mutta siihen tulee nyt kuvassa Bill Koch. Ja hänelle tuo aika tuossa juoksee. Ja Bill Koch kyllä hiihtää tänään varmasti paremmin kuin 30. Hän alittanee tuossa 14 minuuttia. Johtoon hän ei tietenkään pääse. Bele, yllätysmies liittotasavallasta, on johdossa. Siinä on Tore Gullen 0,5 minuuttia Kohista jäljessä. Koh on ajanut Gullenin kiinni. Ja Koh menee hyvin. Ei pääse kolmen parhaan joukkoon. Menee neljänneksi. 13.45 sekunti nopeammin kuin Savijalov ja Kirvesniemi. Ja palataanpa tuohon Kirvesniemeen sen verran takaisin, että hän lähti 3 minuuttia Teurajärven jälkeen. Joten Teurajärven pitäisi nyt hetken kuluttua alkaa ilmestyä tähän kympin kohdalle. Siinä kuitenkin tulostaulua 5 kilometrin väliaikapaikalta. Ja siellä on Saksan liittotasavallan Bele, yllätys nimikärjessä. Kyllä. En tiedä, kantautuvatko teille tehosteet täältä maalialuepaikalta samalla, kun te näette siinä tuon 5 kilometrin tilanteen, mutta kerrottakoon, että tuo äskeinen kohu johtui siitä, että USA:n Stan Dunkley oli tässä 8 kilometrin kohdalla ja lähti tuolle 2 kilometrin kiekalle, joka antaa hänet sitten tänne kympille. Ja sinne me odottelemme tätä herraa, joka siinä... Partaisena, mutta päättäväisesti painaa ylläksen poika, Pertti Teurajärvi. Ja tuo 26.18 on Beljajevin aika, joka on siis vertailuaikana. Siihen ei Teurajärvi kyllä ennätä. Ja kun otimme tuon vertailuajan tuosta 200 metrin taulun kohdalta, niin siitä meni noin 40-45 sekuntia. Se tähän lisää
niin tuollaiseen 27 minuuttiin Teurajärven pitäisi kympin kohdalla tulla. Kyllä, ja silloin hän olisi noin viidentenä siinä, sillä Härkösellä hän on 27.01, ja siinä on sitten jo Puolan Lusek. Ja Puolan Lusek. Hän tekee mahtavaa työtä. Hän on mennyt kilpailun johtoon 5 kilometrin kohdalla. Hänen väliaikansa 13.32. Puolan Josef Lusek, maailmanmestari Lahden MM-kisoista 2 vuotta sitten, on ottanut ykköspaikan. Mutta odotetaanpa nyt Juha Mietoa, sillä Juhahan lähti 0.5 minuuttia Lusekin jälkeen. Missä pitkä mies on? Tässä tulee kuitenkin Oddvar Brå. Ja hän tulee jo tänne kympille ja tekee myöskin varsin hyvän väliajan. Sillä jos tuosta lasketaan 40 sekuntia lisää, niin hän on jälleen siellä alle 27 minuutin vauhdissa, eli tulee sinne kärkijoukkoon. Kohisten 13.25 Juhalle. Näin tämä kilpailu vaihtuu ja Juha on kärjessä. 7 sekuntia ennen Puolan Lusekia Juha Mieto johtaa. Ja Teurajärven väliaika 27.04 kympillä. Hyvä Juha. Siellä ladulla nimittäin. No miksei tähän viereenkin. Oddvar Brå on nyt tulossa tähän kympille. 26.18. Teurajärven väliaika kympillä 27.04. Eriksson, Ruotsin Eriksson 26.36. Katsotaanpa tuo Brån 26.30. Tämän päivän aamu oli varmasti Juha Miedon mieleen. Se oli mielialakysymys. Hän oli masentunut 30 kilometrin päivänä, jolloin keli ei ollut hänen kelinsä. Hän odotti pakkasta, hän odotti kirkasta ilmaa, ei lumisadetta. Tänään se on, ja alku ainakin on ollut todella mahtava. Melkeinpä sanoisin jopa pelottavan hyvä. Hänhän nimittäin johtaa 7 sekunnilla toisena olevaan Puolan Josef Lusekiin, maailmanmestariin, joka voitti 5 sekunnilla Juhan Lahden MM-kilpailussa. Silloinhan Juha otti tällä matkalla kolmannen tilan peli Jaajefin jälkeen. Ja 15 kilometrin kilpailu Lahden MM-hiidossa oli todella mahtava, sillä Lusekin jälkeen peli Jaajef hävisi vain 2 sekuntia, Juha Mieto 5 sekuntia, joten kyllä mitaleista käytiin todella kova kamppailu. TDRn Deckertille 5 kilometrille 14.17. Se ei ole sinne 10 parhaan joukkoon oikeuttava. Ja siinä on sitten Vasili Rotsev. Ja hänen jälkeensä on vielä muistettava Lebanov Bulgariasta, Aunli Norjasta ja Tuomas Wassberg. Ja Rotsev vetää samaan sekuntilukuun kuin Bill Koch, joka on tässä vaiheessa kilpailussa. Putosi tuolla juuri 7. sillä Rotsev meni sekunnin sadasosilla ohi. Ja nyt on myöskin Harri Kirvesniemi ohittanut tämän kympin väliaikapaikan, mutta hänen väliaikansa tulee juuri 26.30. 26.30 toiseksi. Sama aika kuin Brålla. Mutta sekunnin sadasosat selvästi paremmin, lähes 0.5 sekuntia nopeammin. Kirvesniemen aika siis 26.30.06, kun sen sijaan Oddvar Brålla 26.32.54. Ja näin saadaan sitten ensimmäinen mies maaliin. Hän on Neuvostoliiton Savjalov, joka on tuossa lykkimässä kohti maalialuetta. Ja näin 43 takaa. Varsin kova vauhtinen 15 kilometriä tänään. Bulgarian Lebanoffille 5 kilometrin kohdalle varsin hyvä väliaika, 13.53. No, ei mahu 10 parhaan joukkoon enää tässä vaiheessa. Mutta sekuntipeliä siellä kuitenkin on. Beliajefista 6 sekuntia perässä. Seuraava, jota odotamme nyt tänne kympille, on sitten Neuvostoliiton Jim Jastov. Hänhän lähti Harri Kirvesniemen jälkeen 4 minuuttia, joten tuota pikaa saamme hänet sitten tänne. Ja nyt on 5 kilometrin kohdalle tulossa
Tuomas Wassberg, hän on ajanut puoli minuuttia aikaisemmin lähtenyt Uwe Aunlin kiinni. Ja Juha Miedon väliaika on siinä. Tuomas Wassberg tekee erittäin kovan ja menee kärkeen. Ohitti Juha Miedon 3 sekunnilla. 13.22. Jännittävä kilpailu on tämän päivän 15 kilometristä kehkeytyvä. Sekuntipeliä tässä nyt käydään ja muistetaan, että Norja ja Ruotsi ovat hallinneet tätä matkaa olympiakisojen historiassa. Suomi ei ole koskaan jäänyt 4. sijaa huonommalle. Se on aina vähintään saatu samanaikaisesti, kun Norjan Eriksen on tulossa maaliin. Ja tällä hetkellä hän Savjalovin aika on 43 tasan, mutta siihen ei Eriksen tänään pääse. Dunkley, USA:n Dunkley saa 10 kohdalta saman väliajan kuin Pertti Teurajärvi 27.04. Lars-Erik Eriksen toiseksi, hänen loppuaikansa oli 43.11.51. Savjalov johtaa 43 tasas. 81 vielä sekunnin sitten sadasosan päällä. Onko sinulla Vitosen kohdalta Neuvostoliiton Tim Jatovi? Kyllä, 13.40. Hän oli silloin Mietoa 15 sekuntia jäljessä. Wassbergia, joka johtaa 17 sekuntia jäljessä. Sillä hänen pitäisi nyt kohta tulla tähän 10 kilometrin kohdalle. Hänhän lähti. Ja näin tämä muuten tämä 5 kilometrin taulukko on sitten, siinä menee Italian Vanzetta kolmanneksi. 5 kilometrin taulu on sitten kärkipään osalta valmis, koska Wassberg ja Aunli ohittivat tuon. Ja kilpailua 5 kilometrin kohdalla johti siis Tuomas Wassberg, Ruotsi, 13.22. Toisena Suomen Juha Mieto. 3 sekuntia jäljellä. Mutta nyt tulee Tim Jatov tänne 10 kohdalle. Katsotaanpa sitten, johdossa on peliaje. 26.18 on peliajeppin aika. Ja 26.18 annetaan Tim Jatoville. 54 sadasosat ja hän jää siis kakkoseksi tuossa vaiheessa. 27 sekuntia jäljessä ja Juha Miedosta 24 sekuntia jäljessä. Pilko. Ja hän tulee siis 10 kilometrin kohdalle. Ja ylimpänä on edelleen tuo Peli Jaajefin johtoaika 26.18. Ja Pop menee 7. Amerikkalaisten suuri suosikki on luonnollisesti oma mies. Tässä numero 50, Irsi Peran, Tsekkoslovakia. Tulossa 10 kohdalle, mutta hänelle ei aika riitä. Se menee reippaasti päälle 27 minuutin. Ja nyt tässä lykki jo Tuomas Wassberg ja sieltä on nyt tulossa Juha Mieto. Häntä odotellaan, mutta 50 on siis Jirsi Peran. Ja maaliin tulossa numero 15, Hans-Yli Kreutzer, Sveitsi. Ja Tuomas Wassberg tosiaan veteli tästä jo komeasti. Uwe Aunli oli hänen kannassaan kiinni. Heillä on nyt noin 2 kilometriä matkaa tullakseen tänne 10 kohdalle. Me odottelemme nyt Juhaa. Kreutzer hävisi 2 minuuttia loppua, jossa menee 7. Johdossa on siis maaliin tulleesta Beljaja. Ja siinä hän tulee partahuuteessa, niin kuin hänen tuttu tavaramerkkinsä kotoisiltakin laduilta on. Tänään hän pakkasta on täällä. Kirpaisevat 18 astetta. Aurinko on noussut kuitenkin jo korkeammalle, joten saattaa olla, että tuo lämpötila on hiukan noussut. Juha Mieto vetää siinä rivakkaa vuorotahtia. Vankoissa jaloissa löytyy vielä jytää, kun hän tulee. Ja hyvin hän on pysynyt tällä 10 jälkimmäiselläkin puoliskolla vauhdissa mukana. Tuo 26.18 on Peli Aiefin johtoaika. Ja 25.51 Juha meni kärkeen.
eroa toisena olevaan Beljajeviin 27 sekuntia, ja kun 5 kilometrin kohdalla Miedon ja Beljajevin ero oli 24 sekuntia, niin Juha on lisännyt vain tuota etumatkaa. Kyllä, Lusekille tulee myöskin 26.17 tästä kympiltä, eli hänkin menee Beljajevin eteen. Lusekin ja Miedon välistä eroa oli ainoastaan 5 kilometrin kohdalla 7 sekuntia, ja nythän sitä on tullut oikein roppakaupalla lisää. 26 sekuntia tällä hetkellä, eli Juhan vankka veto jatkuu, mutta sieltä on tulossa Ruotsin Tuomas Wassberg. Ja hän on kiertämässä jo tuota 2 kilometrin kiekkaa. Siinä on 15 kilometrin tilanne tällä hetkellä, ja hyvinhän siinä meikäläisittäin ovat pullatuunissa. Rotsev ja Wassberg, miksei myöskin Audli ja Lebanov ovat kuitenkin ne nimet, joita vielä jännätään. Wassberg lähti 4,5 minuuttia Miedon jälkeen. Ja nyt on kulunut noin 1:40 siitä, kun Juha ohitti, ja sieltä tulee Vasili Rotsev, Neuvostoliiton Rotsev. Hän oli 5 kilometrin kohdalla. Rotsev oli silloin, jos otamme tuon kärkipään jälleen malliksi, niin se on aivan selvää. 23 sekuntia Wassbergista jäljessä ja 20 sekuntia Juha Miedosta jäljessä. Ja hän on jäänyt Juha Miedosta lisää, sillä nyt hän on jo 5 sekuntia hävinnyt ja matkaa on vielä parisen sataa metriä tänne. Ja tuosta meni tuo 40 sekuntia tämän 200 metrin lapun kohdalla. Kyllä, Juhan vankka veto on ollut vetävä, mutta Tuomas Wassberg. Tuomas Wassberg, hän on siellä ladulla Juhan takana ja on tarkkaan tietoisena väliajoista, niin kuin totta kai on tietysti Juha Mietokin nykyisten radiopuhelimien aikana. Ei tuo edellä hiihtämisen taika ole niin kovin merkittävä, sillä pystytään antamaan kyllä tietoja tuolta takana tulevistakin niin, että kyllä Juhalla siellä hyvin pulla tuunissa ovat ja pitkällä pojalla on tänään henki päällä. That's him in 26:39 ja 12. Mutta odotellaan Tuomas Wassbergia. 2-3 minuuttia on jo kulunut siitä, kun Juha Mieto ohitti tämän väliaikapaikan ja Wassberg lähti 4,5 minuuttia Juha Miedon jälkeen. Siinä tulee Bulgarian Lebanov. Hänen pullansa eivät tänään ole hyvin uunissa, mutta hän oli 30 yllätysmies. Bronssia siltä matkalta. Hän on hävinnyt jo yli minuutin Juhalle tällä ensimmäisellä kympillä. Ja vielä on tuo vaikea 5 kilometrin kieppi, jota Juha on jo pipeltämässä. Tuomas Wassbergillä on nyt aikaa hetken kuluttua 0,5 minuuttia, joten kyllä hänen pitäisi olla kuvaruudussa, ja siinä hän on. Ja siinä hänen takanaan pinnistelee sitten Norjan Uwe Aunli, joka lähti 0,5 minuuttia Tuomas Wassbergia ennen. Wassberg on jo lähestymässä tänne maalistadionille. Kyllä siinä on noin 100 metriä, eli hän vetää aika tiukasti siihen Juhan kanssa tasoihin. Saattaapa mennä niukin naukin jopa allekin tuon Juhan väliajan, mutta tiukkaa tämä on. 3 sekuntia on Wassberg johti 5 kilometrin kohdalla Mietoon. Ja johto näyttää säilyvän. Kyllä, 25.47, nelisen sekuntia, eli taistelu 15 kilometrin kultamitalista on jännittävä. Ja kun Aunli roikkuu tuossa perässä, niin hänellä on 0,5 minuuttia huonompi aika kuin Wassbergillä. Ja siitähän se tuleekin aivan kohta tuo Aunlin aika, niin hän on myös mukana hyvin kärkipään taistoissa. Kyllä, Oddvar Brå on siellä lähestymässä maalia. Seurajärven loppuaika 43.59. Hän hävisi 9 sekuntia Kari Härkösen.
joka oli viidentenä, mutta nyt tulee tuossa pro-maaliin. Hän menee kolmanneksi, 43.05. Neuvostoliitolla kaksoisjohto edelleen, peli Jaajev, Savjalov. Sitten tulee Pro 43.05. Siellä on myös Norjan Eriksen 43.11. Siinä on tuota kärkipäätä ja 9 eli 10 kilometrin kärkihän nyt alkaa olla aivan selvä, kun Vasperi sen ohitti. Ja siinä on maaliin tulossa nyt Suomen Harri Kirvesniemi. Harri Kirvesniemi, jolla on Sarajevon lumilla varmasti 4 vuoden kuluttua vielä suurempi sanansa sanottava, on hiihtänyt erittäin hyvin. Ja tuo Beljajevin 42-46 vertailuaikana, ei enää 20 sekuntia, nyt 15 sekuntia. Ja Harri on tulossa tämän ylämäkeä tuolta tähän hiihtostadionille. Hän on suoriutunut matkasta hyvin, vaihtaa vielä latua siinä, koska tuo maaliin. Ja nyt näkyy jo tänne stadionillekin, tuolta menee kuitenkin vielä sen verran matkaa aikaa, että alle 43 minuutin hän ei selviydy, ja näin ollen neuvostoliittolaisten kaksoisjohto säilyy siinä. Noin, 43.02 ja kolmanneksi. Ja sitten Otvar Brola nimittäin oli aika 43.05. Ja sitten sieltä on hetken kuluttua tulossa Neuvostoliitona Jim Jatto, joka oli 12 sekuntia 10 kilometrin kohdalla edellä Harri Kirvesniemeä, joten siinä saattaa olla, että neuvostoliittolaiset nappaavat kolmoisjohdon. Kirvesniemi. Mutta tilanne maaliin hiihtäneiden kohdalla tällä hetkellä on se, että Beljajev johtaa 42-46, toisena Savjalov 43 tasan, sitten Kirvesniemi 43-02 ja Pro 43-05. Ja kympin kohdaltahan tilanne näytti siltä, että ruotsinen Tuomas Vassberg johti 25-47, Suomen Juha Mieto 25-51. Puolan Lusek 26-17, Neuvostoliiton Beljajev 26-18, Jim Jatto 26-18, Kirvesniemi 26-30, Bro 26-30, Beele Saksan liittotasavalta 26-33, Koh 26-34, ja näitä 26 ja 37 miehiä oli jo sitten useita. Ja Jim Jatto lähti Harri Kirvesniemen jälkeen 4 minuuttia. Sieltä on tulossa USA:n Dunkley, mutta me odottelemme nyt Jim Jattopia. Hän on sellainen hiihtäjä, jolla on oma sanansa sanottavana tänään, kun pikamatkan kärkitaulukkoa kirjoitetaan. Vaikuttaa aivan selvästi siltä, että kultamitalikamppailu tulee muodostumaan pohjoismaalaiseksi tänään, sillä Lusek ja Beljajev olivat tuossa 10 kilometrin kohdalla puoli minuuttia jäljessä tuosta kärjestä, ja Vassberghän johti ja on ykkösnä edelleen Mieto siinä 4 sekunnin tuntumassa. 5 kilometrin kohdalla oli eroa 3 sekuntia, joten toivotaan, että viimeinen sitten tämä 5-kilometrinen, joka muuten hiidetään eri rataa kuin alkukymppi, olisi ratkaiseva. Mielenkiintoisia lainalaisuuksia näissä olympiamatkoissa. Neuvostoliittolaiset eivät yleensäkään ole tällä 15 kilometrin matkalla pärjänneet. Heillähän on ainoastaan yksi kulta, ja se on Nikolai Pasukovin edellisistä olympiakisoista Innsbruckista hiihtämä. Ja siinä tulee nyt Jim Jatto. Ja 41-51, niukin naukin saattaa mennä kärkeen tässä vaiheessa. Hän menee kärkeen. Ja hänestä pannaan sitten kello käyntiin ja ruvetaan jännäämään, miten tuossa jatkossa sitten käy. Sieltä hänen takaansa ovat vielä tulossa Vassberg ja Mieto. Minä panen kellon tuosta, kun hän tulee tuohon maalilinjalle. No siihen on vielä jonkin verran matkaa, noin parisenkymmentä sekuntia. Hän tulee tuollaisen 6,
sekuntia lyömään tällä hetkellä johdossa olevan Neuvostoliiton Meliajevin ajan. Noin lähti kello käyntiin. 42.33. Siinä on peräti 13 sekuntia. Ja jotta tuo neuvostoliittolaisten 15 kilometrin vauhtia nyt aivan tulisi aliarvioiduksi, niin viimeksi olympiakisoissa Innsbruckissa neljän parhaan joukossa oli kolme neuvostoliittolaista. Ja nyt odotellaan sitten Juha Mietoa, Timi Aattofista. Juha lähti tuon 6,5 minuuttia. 6,5 minuuttia. Mutta sitten Juhan maaliin tulon jälkeen tulee erittäin tuskalliset hetket, sillä 4,5 minuuttia on Vasperilla aikaa tulla hänen jälkeensä maaliin. Ja siinä ovat tämän pikamatkan jännityshetket. Näin, kun 10 kilometriä on jo kärjen osalta ohitettu niillä kuvioilla. Ja maaliin tulleiden lista on syytä nyt tässä käydä läpi, kun pientä luovaa taukoa vietetään. Neuvostoliitolla on siis kolmoisjohto. Tim Jaatto 42.33, Beliajev 42.46, Savjalov 43 minuuttia tasan. Sitten Suomen Harri Kirvesniemi, ja siinähän tuo lista on teillä edessänne. Viidentenä Oddvar Bro, kuudentena Lars-Erik Eriksen. Ja kymmenentenä on vielä Suomen Kari Härkönen 43.50. 31, ja Pertti Teurajärven aikahan oli 43.59. Hän hävisi Härköselle 9 sekuntia. Kaksi minuuttia on nyt kulunut, kun Tim Jaatov tuli maaliin. Juhalla on 4,5 minuuttia aikaa. Ja Teurajärvi on 11 tilalla siinä aivan Härkösen jälkeen. Siihen väliin, 9 sekunnin väliin, ei ole kukaan vielä päässyt. Nyt tulee Benni Kuhlberg. Ja hän menee reippaasti tuolla suomalaisten Härkösen ja Teurajärven ohi. Maalissa näin. Ja yhdeksännelle tilalle. 43.39 Benni Kuhlberg. Näin sitten Kari Härkönen putoaa pois 10 parhaan listalta. Ja Teurajärvellekin yksi sija jälleen lisää. Joka tapauksessa Harri Kirvesniemi on kilpailussa neljäntenä. Hän oli Juha Miedon kanssa suomalaisten vahvinkortti tälle matkalle. 3 minuuttia Juha Miedon maaliin tuloon aikaa. 3,5. Jugoslavian Karman, häneltä jo 45 minuuttia täyttymässä. Ja yleisön huutomyrskyt täällä stadionilla johtuivat taas siitä, että täällä lykki tuosta joukon ohitse heidän oma suosikkinsa Vilko, joka oli vain 23 sekuntia jäljessä kärjestä 5 kilometrillä. Ja 10 kilometrillä tuosta noin 47 sekuntia Vasperista jäljessä. Bulgarian Barzanov. Juha Miedolla 2,5 minuuttia aikaa lyödäkseen Tim Jaatov. Ja täällä hiihtostadionilla näkyy, Juha Mieto vetelee täällä ohi. Koh on kuvassa, mutta nämä laduthan ristelevät niin paljon ja suomalaiset kannustavat voimakkaasti Juha Mietoa. Siinä hän vetää ja pian saamme sitten hänet kuvaan. Tuo pieni kiekka vielä tuolta ympäri. Voimakas nousu ja Koh on tulossa maaliin tuosta noin. Vielä puolisen minuuttia lisää, niin loppuajaksi tulee noin 43.30, joten Koh on sammahtanut jälleen lopussa. 30 kilometrillä hän jopa keskeytti kilpailun. Tim Jaatov kärjessä siis tällä hetkellä 42.33.
Juhalla on 10 sekunnin kuluttua 1,5 minuuttia aikaa lyödäkseen Jim Jaatto. Ja näin tulee Koch maaliin. Ja päälle 43.30 se meni 9. tilalle 43.38. Ja nyt on Juhalla sitten hetken kuluttua minuutti aikaa. Nyt jännätään. Ja sieltä Juha tulee. Hän vetää rivakasti. Hän tietää tarkalleen tilanteen. Hänellä on vielä 1,5 minuuttia aikaa lyödäkseen Jim Jaatto. Ja siinä hänen edellään menee miehiä, jotka antavat sitten tälle meidän pitkän huiskealle jättiläisellemme tilaa. Ja Juha tulee sieltä ja hän tekee kyllä kärkiajan. Hän kääntyy jo tänne stadionille. Tuosta ei ole enää matkaa kuin kivenheitto tänne maalilinjalle. Ja hänellä on todella kova vauhti päällä siinä. Nyt taistellaan kultamitaleista. Juha tietää tilanteen. Hän vetää rivakasti. Ja noin viimeiset vedot. 41.57. Ja hän on reilusti kärjessä. Siinä on peräti 40.36 sekuntia eroa Jim Jaattofiin. Ja nyt me emme jännää sitten enää ketään muuta kuin Ruotsin Thomas Wassbergia, joka on sieltä tulossa. Wassberghän oli 10 kilometrin kohdalla 4 sekuntia edellä Juhaa. Puolan Ludek tulee ja tekee myöskin hyvän loppuajan. 42.59 ja neljänneksi. Thomas Wassberg lähti siis 4,5 minuuttia Juha Miedon jälkeen ja siitä on hetken kuluttua kulunut minuutti. Kello käy luonnollisesti tässä Juha maaliin tulosta ja minuutti nyt. Näin ollen Juha Mieto on takaa-ajettavana ja tuo takaa-ajaja on hyvin tuttu mies. Hän on Thomas Wassberg, 23-vuotias Ruotsin mestari, 5-kertainen mestari, samalla kun Juha on antanut itsestään periaatteessa kaiken. Tämä kilpailu oli hänelle hyvä kilpailu, siitä ei pääse yli eikä ympäri. Ja nyt vain sitten jännätään, onko Mieto voittaja maailmanmestaruus tai olympiakisoissa. Se voitto häneltä puuttuu henkilökohtaisissa matkoissa. Nyt sitä odotellaan. Häneltä puuttuu henkilökohtainen mitali vielä olympiakisoista. Tänään se on tullut, se on jo selvää. Mutta onko se väri kultainen, se on sitten eri asia. Ja tuossa kultaisessa mitalissa, joista täällä taistellaan, siinähän on kultaa vain todella väriksi, vai mitä Pentti? Näinhän on. Mitali tosi kyllä painaa 300 grammaa, mutta se ei kaikki ole kultaa, mikä kiiltää. Se on nimittäin hopeoitu. Päämetalli on tosiaan hopea tässä mitallissa. Mitalli on 80 mm halkaisijaltaan ja 6 paksuudeltaan ja koristeena ovat perinteisesti olympiarenkaat. Ja mitallin on valmistanut New Yorkin kuuloisa Tiffany's. Ja vajaat 2,5 minuuttia on aikaa Ruotsin Thomas Wassbergillä ehättääkseen tänne hiihtostadionille lyödäkseen tuon Juha Miedon 41.57 ja tässä vaiheessa on syytä heittää nuo sadasosatkin sinne 64. Jim Jaatto, Peljaev, Lusek, Savalo, Kirvesniemi, siis Harri on 6. Ja Thomas Wassberg tulee täällä hiihtostadionille, jo hän ohittaa tuossa kohta meidän selostuskoppimme. Ja aikaa on kohta kulunut Miedon maaliin tulosta 3:10 kuluttua. Ja eroahan oli siis miehillä lähdettäessä 4:30. Toisin sanoen 1,5 sekuntia. Nyt on aikaa samaan aikaan, kun Vasili Rotsev tulee maaliin. Ja Thomas Wassbergilla on kyllä vielä mahdollisuutensa Juha Miedon lyömiseen. Hän saa tässä viimeiset kannustushuudot varmasti ja tiedot ajasta, paljonko hänellä on käytettävissään tuohon viimeiseen kiekkaan. Mutta kyllä tässä tiukka kamppailu tulee. Nyt kannattaa vaan puristaa tuolireunuksia ja pitää Juha Miedolle peukkuja pysty. Rotsev 1. tuosta tilalle, hän ei siis sotke kärkipäätä, jossa edelleen on myös Miedon lisäksi Suomen Harri Kirvesniemi. Uwe Aulihan oli tuossa Wassbergin kannassa edelleenkin, eli Aulin tulee sijoittumaan myös. Wassberg tulee ja hänellä on nyt 45 sekuntia aikaa.
Kyllä menee jännittäväksi. Me otimme tuon 40 sekuntia tuossa 200 metrin kohdalta. Matka on kuitenkin sen verran epätarkka, että sitä on vaikeata sanoa. Nyt on enää hetken kuluttua 30 sekuntia jäljellä. Nyt 30 sekuntia. Wassberg tulee. Hän runnoo voimakkaasti Uwe Aunli siinä perässä puoli minuuttia jääneenä. Hän on ollut koko ajan siinä kannassa kopsuttamassa, kun Tuomas Wassberg tulee. Hän nousee, voimakkaasti tuota mäkeä ylös tuossa, tulee hiihtostadionille, on näkyvissä jo, ja tuo kivenheitto, mistä Juhasta kertoimme, on nyt juuri tässä. Ja siitä meni 10 sekuntia, kun otin aikaa niin edellisille hiihtäjille. Joten eli tiukaksi menee. Tiukaksi 4, 3, 2, 1, ja noin! Sadasosalla Juha hävisi tämän. Se pistää kyllä nyt tässä mielet matalat. Yhdellä sadasosalla 15 kilometriä hiihdetään ja toinen on parempi. Pitkän pojan huono onni jatkuu kyllä edelleenkin. Muistetaan tuo niukka Sapporo bronssimitalin menetys. Tänään hän taisteli kullasta ja tuo kulta lipui meidän käsissämme sitten yhden sadasosan turvin. Juha kävi siinä rehdin urheilumiehen tapaan onnittelemassa Tuomas Wassbergia, mutta kyllä me putosimme täällä melkeinpä pehvallemme. Voittaja on siis Tuomas Wassberg. Kunnia sille, kenelle se kuuluu. Mutta tämä kilpailu, jos mikään, kyllä pisti kotikatsomoissa ihmiset hermoksi. Se pisti kaiken suomalaisjoukon täällä hermoksi. Juha odotteli Wassbergin tuloa ja yhden sadasosa sekunnin Juha hävisi. Ei siinä. Siinä ei tässä kyllä sanat loppuvat. Ei sitä voi selvitellä. Ja jos olisi ollut nyt tällainen käsiajanotto, niin mitähän sitten jälkipuheita olisi selvitelty? Kyllä piti vetää tiukaksi. Aunin loppuaika oli 42.28. Ja se on kyllä varsin kovaa merkkiä myöskin, sillä otetaan tänään bronssia. Siinähän pääsi Tuomas Wassbergin kannasta mainiosti vetämään. Ja näin sitten tuo 15 kilometrin kunniataulukko on hyvin pohjoismaalaisväritteinen. Meidän kannaltamme ei kuitenkaan aivan sellainen kuin olisimme toivoneet. Ja tässä näette tämän kilpailun ja tuon sadasosa sekunnilla ratkenneen 15 kilometrin miesten olympiakilvan. Uwe Aunli meni siis tuossa Wassbergin peesauksessa kolmannelle tilalle ja Wassberg on kultamitalimies. Maa Ruotsi. Mieto hopeaa. Suomi. Uwe Aunli, Norja, bronssia. Sitten tulevat neuvostoliittolaiset, Tim Jatov, Beliajev, Puolan Lusek ja näin edelleen. Eurajärvikin jo mahtuu tuossa tuohon 20 parhaan joukkoon ennen Härkösen jälkeen. Ja näin ollen kaikki neljä suomalaista ovat sitten 20 parhaan joukossa. Ja tässä vielä tuo Tuomas Wassbergin riuska loppuveto. Hänhän on 23-vuotias viisinkertainen Ruotsin mestari. Hän oli täällä jo esikisoissa 15 kilometrillä hopealla. Ja nyt hänen kansainvälisesti kaikista parhain saavutuksensa olympialainen kultamitali. Wassberghän oli täällä jo 30 kilometrin kilpailussa neljäs ja nyt hän sitten kaunisti tuon mitalitilinsä kultaisella ja näin ruotsalaisten riemu on tänään katossa. Siinä Tuomas Wassberg, joka sekunnin sadasosalla löi Suomen 30-vuotiaan Juha Miedon, joka tänään otti ensimmäisen henkilökohtaisen olympialaisen mitalinsa ja sadannesosan sekunnista kultamitalin hävinneenä. Bronssia tänään Norjan Uwe Aunli ja näin 15 kilometrin kilpailu on hiihdetty loppuun. Ja mehän tänään vietämme oikein urheilullista päivää televisiossa näiden olympiakisojen merkeissä.
Kisalähetyksethän jatkuvat vielä tänään. Kello 19.30 on naisten 1000 metrin luistelu ja syöksylasku. Kello 20 alkaa sitten suora lähetys mäenlaskusta ja kilpailu tapahtuu pienemmässä mäessä. Ja kun tuossa mainitsin jo, että kaikki suomalaiset olivat 20 parhaan joukossa, niin käydään nyt vielä nuo sijat läpi. Juha Mieto oli siis kakkonen ja hopeaa, Harri Kirvesniemi 8, sitten Kari Härkönen ja Pertti Teurajärvi 19 ja 20. Näissä tunnelmissa me siirrymme täältä sitten tuonne Hyppyrimäkeen ja toivottavasti siellä eivät sitten sadasosat ratkaise kultamitalia. Sillä onhan näin, että suomalaisilla on siellä hyvät mahdollisuudet Pienenmäen kilpailussa. Ja suurimmat suosikit ovat harjoitushyppyjen perusteella suomalaisista Jouko Törmänen ja Pentti Kokkonen. Mutta itävaltalaiset, japanilaiset ja DDR:n hyppäjät ovat siksi kovia vastustajia, että mitään syytä ei ole vielä varmaa mitalia sieltä mennä noutamaan. Näissä merkeissä kuulemiin täältä Mount Hardenbergin hiihtostadionilta. Ja